Tervetuloa Tekoälylaki-hankkeen kolmanteen webinaariin. Tänään aiheena data. Minä olen Mika Valkama, hankkeen projektipäällikkö. Agendalla pari sanaa hankkeesta itsestänsä. Siinä mennään datan keräykseen. Puhutaan datan määrän tarpeesta ja laadusta. Datan esikäsittelystä. Sitten me katsotaan pari demoa. Ensimmäinen on se prosessidatasta. Miten sellaisen käsittely menee. Ja sitten on tuollaista lämpötiloista, lämpötiladataa ja tuollaista GAN-tyylistä näillä työkalua, millä voidaan generoida uutta dataa, jos sitä on alun perin liian vähän. Tekoälylaki-hanke on siis koko nimeltään tekoälyn hyödyntämismahdollisuudet Etelä-Pohjanmaan alueen teollisuuden PK-yrityksissä. Rahoittajana toimii Etelä-Pohjanmaan liitto. Ja hankkeen tarkoituksena on lisätä PK-yritysten kiinnostusta tekoälyä kohtaan, havainnollistaa sen potentiaalia sekä lisätä yleistä tekoälytietoisuutta Etelä-Pohjanmaalla. Me aloitettiin tämä hanke tekemällä yrityshaastatteluita, joissa me kysyttiin yrityksiltä, että mitä he tietävät tekoälystä, mitä he odottavat tekoälyn ratkaisevan yrityksessään, onko tehty jo jotain investointeja tai muita harjoituksia tekoälyn parissa. Näiden pohjilta me luotiin sitten 4 eri demoa. Ne tulee kaikki saataville GitHubiin lähdekoodeineen ja käyttöohjeineensa. Ja sitten tehdään myöskin nämä 3 webinaaria, jotka sitten nauhoitteet löytyy YouTubesta. Dataa voi kerätä monella eri tapaa. Yksinkertaisin tapahan on, että se kirjataan käsi johonkin paperille ja jätetään se paperi sitten hyllylle pölyttymään. Toivon mukaan se joku joskus käy syöttämässä sitten tietokoneelle sen datan, mitä numeroita ja muuta tietoa sinne on kirjattu ylhäällä näin. Ulkomuistissa pidettyä dataa, omassa päässänsä pidettyä dataa, niin me nyt ei sitä lasketa tässä datan keräykseksi ollakaan, vaikka sekin tietyllä tapaa tällaista hiljaista tietoa on. Dataa toivon mukaan luetaan suoraan tuotantojärjestelmistä ja muista ohjelmista. Esimerkiksi niin kuin ERPistä saadaan paljon tietoa, CNC-koneet on, ja muut erilaiset prosessijärjestelmät, niin niissä on antureita, mitä voidaan käyttää. Ja sitten jos ei laitteessa jo ole itsensä valmiiksi anturointia valmiina, niin niihin voidaan myöskin jälkikäteen lisätä erilaisia IoT-ratkaisuja, jotka kerää lämpötilaa, tärinää, ääntä, kosteutta, painetietoa tai mitä nyt muuta voidaan keksiäkään ja lähettää sen eteenpäin sitten johonkin systeemin talletettavaksi. Data voi olla myöskin ulkoa hankittua, eli kaikkia dataa ei tarvitse itse tuottaa. Siinä ensimmäisessä webinaarissa me katsottiin jo avoimen datan lähteitä, ja siellä meillä oli se autoveroennakointi esimerkkinä. Eli osa tiedosta voi tulla myöskin talon ulkopuolelta, eli kaikkea ei tarvitse itse keksiä tai laittaa talteen, jos riippuu tietenkin mitä onkaan. Useimmiten data on taulukkomuotoista. Ja tässä tullaan puhumaan paljon siitä näin, että riveistä ja sarakkeista ja muista tällaista, että mikä on oikein sopiva määrä tarpeen. Tässä nyt pääsi jo vähän ajatus juoksemaan etukäteen, kun katsoin täältä työkalusta näin seuraavaa slaidia toisella silmällä. Mutta tosiaan, datan määrä. Sitä on oltava riittävästi, jotta siitä voidaan jotain päätellä ja jotta sitä voidaan käyttää jonkinlaisen tekoälymallin tai koneoppimisen opettamiseen. Jos dataa on liian vähän, niin sieltä saattaa jäädä piiloon asioita, sellaisia tapahtumia, mitä tapahtuukin ehkä useammin kuin me on kuviteltu.
ja sitten se malli koulutetaan väärin, se ei tunnista kaikenlaisia tietoja tapahtumia liittävän hyvin. Tämä siis tarkoittaa pääasiassa, että jos me puhutaan taulukkomuotoisesta datasta, että meillä on tarpeeksi rivejä siinä käytettävissä. Toinen, mitä sitten on, niin on tällainen sopivasti ulottuvuuksia. Tämä on sitten se sarakkeet, että näin. Voihan olla, että me halutaan seurata esimerkiksi vain ulkolämpötilaa, kuten tuossa yhdessä demossa, mitä me tänään tullaan katsomaan näin, niin siinä me ei periaatteessa tarvita mitään muuta kuin kellonaika, päivämäärä. Päivämäärä on timestampissa, se on periaatteessa, että siinä on kellonaika ja päivämäärä, se on periaatteessa yksi mittaus, yksi ulottuvuus, ja sitten se lämpötila on toinen. Sillä saatetaan pärjätä, mutta jos me tehdään yhtään monimutkaisempaa mallia, niin me tarvitaan riittävä määrä oikeita merkitseviä ulottuvuuksia ja mittauksia, mitä voidaan käyttää tämän mallin. Vaikka tuossa tuli puhuttua näitä liian vähän on haitaksi, niin liian paljonkin voi olla ongelma. Jos on sellainen joku iso datasetti, mitä lähtee käymään jotakin ERP-dataa tai muuta, mikä on viimeiseltä 10 vuodelta tallessa, niin siellä voi olla, sanotaanko näin, että siellä voi olla jo liikaa tietoa, mitä olisi käsiteltäväksi. Ja voi olla esimerkiksi se, että se tallennustapa on muuttunut ennemmin näin, ja sitten mitä enemmän sitä dataa on, niin sitä kauemman tuo mallin kouluttaminen pääsääntöisesti kestää. Sen pitää käydä se kaikki data läpi ja verrata, meneekö se oikein ja muuta näin. Mitä enemmän sitä dataa on, niin sitä kauemmin sen käsittely kestää. Tämä on myöskin tällainen hyvä hyppy seuraavana, eli datan laatuun. Jos teillä tosiaan on dataa useammalta vuodelta, niin se on tosiaan näin, että sehän voi, että jotkut asiat on aiemmin kirjattu eri lailla ylös, eri tarkkuudella tai jollain muuten eri tavalla kuin mitä sitä nykyään tehdään. Jos on oikein monelta vuodelta näin, niin se mittaustapahan on voinut muuttua useammallakin tapaa. Tai sitten tosiaan, että jos esimerkiksi joku se on niin lämpötilaanturi, jos se on anturi on hajannut, siihen on tullut uusi tilalle tai sitten sen paikkaa on jonkin verran vaihdettu, niin periaatteessa se voi vaikuttaa myöskin siihen, että minkälaisia numeroita on mukaan. Mutta tästä on tosiaan seurauksena se näin, että nämä virheet siirtyy siihen malliin. Tai sitten jos ne on jotenkin toisen tapaisia virheitä, niin mikä tulee enemmän siitä näin, että vähän samalla tapaa kuin toi, jos on liian vähän dataa, niin se voi tehdä sitä mallin opettamisesta vaikeaa. Niin ei saada sovitettua sitä dataa, tätä mallia siihen annettuun dataan, koska siellä on jotakin ihmeellisiä heittoja näin, mitkä tekee sitä vaikean koulutettavan. Eli tosiaan näin, ne voi olla puuttuvia tietoja tai vääriä arvoja. Joissain mittaustauksessa saattaa olla jotakin epätarkkuutta. Joku kirjaa kellonajan ylös tunnin tarkkuudella, toinen vartin tarkkuudella, joku laittaa tarkan minuutin. Tai sitten ehkä ollaan mitattu väärää asiaa. Tämä nyt ei ole sen suoraan sen niin kuin, no se on virhe datassa, se on sellaista dataa, mitä me ei tarvita tai ei halutakaan syöttää malliin, mutta jos sitä syötetään sen malliin näin, niin se väärä asia sotkee sitä mallin kouluttamista. Raakadata täytyy muuttaa mallille sopivaan muotoon. Se tehdään joko käsin tai sitten jollain ohjelmallisesti riippuen sitä, kuinka paljon sitä dataa on näin. Jos niitä rivejä on vain jotain, muutama sata, ehkä alle 1000 riviä dataa, se voi olla sellaista, minkä pystyy Excelissä tai jossain tällaisessa ohjelmassa käsin käymään läpi ja korjaamaan sieltä jotakin kirjoitusvirheitä, että jos on kuukausi ja päivämäärä vaihtanut paikkaa tai
jotain muuta tämmöistä pientä asiaa näin, niin ne pystyy sieltä käsin lisäämään, korjaamaan. Tai sitten jos siellä puuttuu arvoja, niin niihin voi sitten laittaa joko jotain keskiarvoa tai jotain muuta yleisesti siihen sopivaan arvoa paikalliselle tilalle näin ja täydentää sitä dataa muu paikallensa. Tämäkin on nyt kirjoitettu suhteellisen ympäripyöreästi, kuten olen noissa edellisissä webinaareissa puhunut näin, niin se, missä muodossa se data syötetään sen mallin sisään, niin riippuu ihan siitä, mitä sillä mallilla halutaan tehdä ja mitä sieltä halutaan pihalle. Se on täysin sitten tosiaan se mallin muodosta, käytetystä algoritmista ja muista kiinni näin, että miten se data sinne sisälle mallille pitää tuottaa. Ja sitten tämä esikäsittely tosiaan vaikuttaa siihen näitä, tai että minkälaista esikäsittelyä se tarvitsee näin, niin riippuu siitä, missä muodossa se pitää syöttää. Tässä on ollut muutamia työkaluja, miten dataa käsitellään. Mä mainitsin tuossa Excel on suurimman toivottavasti kaikille tuttu. Sitten joku muu taulukkolaskentaohjelma, Mackie Numbers tai Google Sheet voi olla riittäviä myöskin yksinkertaisimpaan työhön näin. Sitten jos tarvitaan monimutkaisempaa käsittelyä, niin voi olla, että joudutaan menemään tuommoiseen ohjelmointiin, että kirjoitetaan jonkinlainen Python-skripti, mikä lukee sen datan sisälle, muokkaa, käsittelee sen sopivaan muotoon ja tallentaa sen uudestaan sitten CSV:nä tai Excelinä uudestaan siinä muodossa, että se voi syöttää sisään malliin. R on toinen, se on ohjelmointikieli, tilastomatematiikan työkalu, mitä voi käyttää tähän esikäsittelyyn. Ja Knime on sellainen, tämä ei ole kovin monelle tuttu, mutta mä olen itse tähän törmännyt vuosia sitten näin. Ilmainen työkalu, jolla voidaan tehdä tällaisia, niin kuin tuossa oikealla puolella tämä kuva näkyy, tällaisia graafisia polkuja, missä tosiaan näin niin voidaan lukea data sisälle näin ja käsitellä sitä ja muokata ja tallettaa vähän graafisessa muodossa ilman, että tarvitsee itse kirjoittaa ohjelmaa. Se sisältää myöskin nykyään koneoppimisjuttuja ja muita näin, että periaatteessa yksinkertaisemmat tai vähän monimutkaisemmakin koneoppimismallit näin, niin pystyisi tekemään tuolla nimen sisällä itsestänsä ilman mitään ohjelmointia. Mutta siihen me nyt ei tässä sen enempää kosketa. Sitten näitä on kaikenlaisia muitakin. Riippuu mistä sitä dataa tulee näin, että minkälaisia työkaluja sitten esikäsitelläänkään, mutta nämä on nämä yleisimmät, mikä käytetään. Ja jos nyt tulee muutenkin tekoälyn kanssa tai datan kanssa touhua, niin Pythonin ja noiden Pandas- ja Numpu-kirjastojen käyttö on sellainen, mikä käytännössä on pakko jossain muodossa tutustua. Me päästään nyt sitä aika nopeasti näiden meidän demojen pariin tänään. Ensimmäisenä meillä on tällainen prosessidatan käsittely. Tämä oli suhteellisen pieni datasetti alun perin, jossa oli vain muutama sata riviä. Se on nyt anonymisoitu sitä alkuperäisestä, että siellä ei ole näy ihan suoraan, että mitä kaikki mitäkin on. Arvoa, miten sanotaankin kuvastaa jotain, mutta sillä ei ole sinänsä nyt niin kuin merkitystä tämän harjoituksen kanssa. Jos katsotaan, se löytyy tuolta Seamkin GitHubista, kuten nämä muutkin demot, tämä on tekoälyakki, process data. Kaikki data löytyy ja koodi löytyy tuosta täältä suoraan, ja sitten meillä on tässä alla nämä ohjeet, kuinka tätä käytetään. Tarvitsee luoda tämä ajoympäristö, kuten aina näissä muissakin demoissa. Meillä on kaksi esimerkkiä tässä. Tämä oli sellainen tosiaan prosessidataa, jossa on 300 riviä, mutta tässä oli yli 30 eri saraketta per rivi. Eli sinänsä sillä on suhteellisen paljon
mittaustuloksia ja muita, mitä voisi käyttää. Mä oon sen, niin kuin tuossa kirjoittanutkin näin, niin mä oon sen ensiksi, se oli alun perin se kaksi eri Exceliä, niin on yhdistetty ja sitten sieltä on poistettu sellaiset arvot, jotka eivät koskaan muutu, ne on aina vakioina. Ja muuta tällaisia turhia sarakkeita, mistä ei tarvitse välittää, niin on poistettu kokonansa, niistä ei ole väliä. Ja sitten sinne oli tallennettu kellon aikoja, niin että koska joku prosessin vaihe oli alkanut, niin sen sijaan, että mulla on siellä kellonajat mukana näin, niin mä olin sinne valmiiksi sinne dataan laskenut uusia sarakkeita, jotka kertoo sen minkäkin vaiheen keston sitten niiden annettujen kellonaikojen perusteella. Tuo on yksi esimerkki siitä näin, että tosiaan näin tämä se pelkkä kellonaika ei sille mallille pakosta kerro mitään, mutta tässä mun arvaus oli näin, että sillä prosessin vaiheen kestolla saattaisi olla jonkin verran vaikutusta asiaan. Sitten, että me keksittäisiin, että mitkä näistä sarakepareista mitkä näistä sarakkeista oikeasti vaikuttaa siihen prosessin lopputulokseen, niin tehtiin tällaista K-means klusteroinnilla etsittiin pareja datasta. Ja tässä on yksi kuva esimerkki. Näitä siis tulee, kun oli 30 saraketta, 30 kertaa, onko se nyt sitten 30 kertaa 30, niitä oli aika useampikin sivu, mitä tämä luositetaan sen PDF, missä nämä parit löytyy. Ja etsittiin sopivia klustereita datasta, sitten klustereiden määrää pääteltiin tällaisella elbow-metodilla, että kun tämä alkaa lähestyä vaakasuoraan näin, niin tästä voidaan päätellä näin, että tässä tapauksessa 3 klusteria pitäisi löytää täältä. Ja sitten tässä oli myöskin sitten näiden muuttujien vaikutusta toisiinsa näin, niin tällaisten confidence-ellipsien avulla pystyttiin etsimään näin, että mitä kapeampi tämä ellipsi on tässä suunnassa näin, niin sitä enemmän ne vaikuttaa nämä muuttujat toisiinsa. Sitten siellä oli siellä datassa myöskin sellaisia arvoja näitä, että oli joku arvo yhdessä mittayksikössä ja sitten toisessa oli esimerkiksi painokiloina ja sitten sen saman aineen tilavuus litroina näin, niin niillä yllättäen näin tämä on suora viiva sitten mikä tällaisesta kuvaajasta tulee. Tämän datasetin kanssa meillä oli sellainen ikävä tilaisuus juttu, että me ei saatu tästä oikein loppujen lopuksi mitään irti. Kaikki nämä mittaustulokset oli sen verran, että niistä ei löytynyt suoraa vaikuttavuussuhteita yhdessä toiseen ollekaan. Se todennäköisesti, kun mietit, että mistä tämä johtuu, on se, että nämä tulokset oli kirjattu käsin ylös prosessin suurin piirtein siinä vaiheessa, kun oli katsottu mittareista, että nyt arvot näyttää oikealta. Niin se tapa, kuinka tämä data oli kerätty näin, niin vähän niin kuin piilotti sitten sen muuttuneen muutoksen syyn taustallensa näin, että me nyt ei saatu sitten oikein irti näin, että mikä näistä pareista nyt olisi ollut sellainen, mikä olisi voinut kertoa meille, miten sen prosessin lopputulokseen pääsisi jotenkin analysoimaan näin. Toinen, mitä me tälle datalle koitettiin tehdä, tämä ei ole sinänsä kovin tällä ei ole niin kuin merkitystä tämän äskeisen kysymyksen kanssa, näin, että mikä vaikuttaa mihinkäkin, mutta tämä on enemmänkin koodausesimerkkinä sellaiselle, jota tämä kiinnostaa, niin kaikki ne rivit otetaan mukaan näin, että tehdään tällainen luokitteluanalyysi, että mikä se lopputulos onkaan näin, niin että onko se
me ollaan määritelty näin, että onko se hyvä vai huono tai oikein hyvä. Sitten tämä malli antaa ennusteen näin, että mikä se tulisi olemaan näin. Tässä on siis idea näin, että kun meillä on tämä malli opetettu näin, niin me voitaisiin myöhemmin sitten, kun me ollaan näitä arvoja prosessin vaiheessa aletaan kirjaamaan ylös, niin me voitaisiin nähdä niin sitten jo ennuste siitä, että mikä sen, tuleeko tämä erä olemaan hyvä vai huono. Nyt näkyy se, että täällä on joku, ei se, tämä malli, vaikka se on koulutettu, niin ei se aina anna oikeaa vastausta. Tässä oli myöskin sitten se, että kuten se mainittiin, niin siellä alun perin oli toi 300 riviä, mitä oli käytössä, mutta tässä myöskin käytettiin tuosta Gunnin-menetelmää, millä luotiin sitten sen 300 rivin pohjalta 10 000 uutta riviä, mikä periaatteessa datamielessä näyttää samalta kuin edellisetkin. Niin tuossa on se, se mallin kuvaus, mikä sitä löytyi. Tässä näkyy näkyy tämä ylisovittuminen eli ylioppiminen. Tässä kuvassa me mennään aika tarkasti sen mallin mukaisesti. Ja sitten toi sahaus siitä näin, että se ei nyt ihan meinaa saada sitä kohdistumaan paikallensa. Yksi ongelma on siinä näin, että nämä luvut, mitä me olemme käyttämässä tässä, niin nämä on suhteellisen lähellä toisiansa. Se vaihteluväli, mikä noiden eri labeleiden välillä on, niin se on suhteellisen pieni. Eli jos 900 on hyvä, niin mulla ei vielä täällä OK jotain alle, ja sitten huonompi on alle 900 näin, niin 970 ja 980 välissä, niin tuossa 100 pisteen arvon välissä siinäkin on jo 3 eri labeliä, niin se ei sinänsä ehkä ihan kovin hyvin tähän esimerkkiin sovi, mutta tällä samalla menetelmällä näin, niin pystyisi tosiaan, jos olisi sanotaanko parempaa dataa käytössä, niin pystyisi tekemään vastaavaa luokittelua kyllä. Toinen demo on tämmöiset kuin lämpötilat ja GAN. Tässä me katsotaan ulkolämpötiloja, mitä meikäläisen kotona on 21. toukokuusta heinäkuulle 22 asti on kerätty 5 minuutin välein ulkolämpötila ja tallennettu ylös. Niin tämä ottaa sen ulkolämpötilan datan ja sitten generoi dataa. Vähän samalla tapaa kuin tuossa äskeisessäkin demossa generoitiin se 10 000 riviä, niin tässä koitetaan tehdä sitä samaa, mutta tehdään sitä ulkolämpötiloilla. Mutta tässä on se ero, että mulla on nyt erilaisia tapoja esittää sitä dataa. Tässä sarakkeessa se on erittäin sillä lailla, että me katsotaan vuoden päivää. Tämä oli vuosi-kuukausi päivä eroteltu, ja jokainen syötetään mallille eriksensä. Ja tässä on sitten vaan se monesko indeksilaskuri siitä ensimmäisestä mittaustuloksesta viimeiseen näin. Eli suurin piirtein vähän yli vuosi, eli kun 400 päivää tänne tulee. Niin tästä vähän näkee sitä, että jos me otetaan niin se erilainen tapa, mitä me syötetään sinne malliin, ja niin eri määrä rivejä. Tässä on 1300 riviä, 6500 riviä, mitä silloin on annettu. Ja menee loppujen lopuksi. Täyteen 13 000 riviin, niin tässä voi verrata sitä, niin kuin toinen viiva, toi sininen viiva on se, mitä se synteettinen data esittää, mitä on generoitu, ja se oranssi viiva kuvaa sitä, mikä on se oikeasti mitattu.
Ja se tässä reunalla on vielä sitten se aika, kuinka kauan sen luomiseen meni. Tässä nyt huomataan näin, että aika sekasotkuista ja muutenkin mitä tästä tulee näin, mutta sen näkee, että joissain tietyissä tapauksissa näin, niin tämä malli menee lähemmäs. Malli menee sopii tällä erityisesti just tällä, kun on se koko datamäärä käytössä, niin meillä menee tämä opetettu malli ja mitattu malli alkaa mennä pikkuhiljaa lähemmäs toisiansa. Tästä nyt voisi myöskin todeta, että näistä ei mikään ole oikein täydellinen näin. Tuolla tulee kaikenlaisia omituisia heittoja näin noihin mittauksiin. Sitä riippuen siitä tavasta, kun sitä dataa on esitetty. Mutta tämä antaa vähän kuvaa, osviittaa siitä, että se, millä tapaa esimerkiksi just tässä datageneroinnissa se syöttötyyli, millä lailla se data syötetään sinne sisään ja paljonko sitä on näin, niin niillä on vaikutusta toisiinsa. Päätöksestä voi sanoa näin, että näissä, missä on vähemmän rivejä näin, niin se data on koko ajan heittelee enemmän ja enemmän verrattuna siihen, missä on paljon enemmän. Ainoa poikkeus on oikeastaan tämä indeksin käyttö täällä viimeisessä näin, niin tämä ei mene muuta kuin alku- ja loppupäässä suurin piirtein kohdalle, mutta jostain syystä kesäaikoja näin, niin se ei osaa arvata näin kovinkaan hyvin. Tämä on sinänsä, että tämä malli alkoi keskeltä vuotta, eikä vuoden alusta näin, niin silloin myöskin vaikutusta tuon asiaan. Mutta näiden esimerkkien pohjalta, jos tosiaan on datasta pulaa, niin tämä varsinainen opettaminen ei koodin puolelta ole tuon kummoisempi muutama rivi koodia, mitä siihen tarvitaan. Iso osa tästä kaikesta muusta on kaikki kuvaajien piirtämistä ja muuta, että me saadaan nämä esitettyä kauniisti nämä asiat ja luettua sen data CSV:stä sisään. Eli se datan lukeminen on huomattavasti pidempi pätkä näin käsiteltäväksi. Tuollaisia demoja tällä kertaa. Jos mielenkiinto heräs näin, niin muiden webinaarien ja näiden demojen linkit löytyy projektin sivuilta. Tuon linkin takaa tai skannaamalla tuon QR-koodin. Ja tämä päätti näiden webinaarien sarjan näin. Toivon mukaan herätti kiinnostusta ja viisastui jonkin verran tästä näiden demojen läpikäynnistä ja muusta, mitä me käytiin esittelemässä, ja mielenkiinto lisääntyy asian puoleen. Eipä muuta. Päivänjatkoa ja kiitos.